tykkään sun tunnetilasta. Itse asiassa tuolla intensiteetillä ostat itsellesi niin kutsutun piirtopassin. Me lähdetään niistä screenille piirtelemään vähän pelillisiä asioita, koska on aivan selvää, että jos Ilves olisi voittanut vaikka 4-7, Karri Kivi valmentaisi edelleen tuossa organisaatiossa. Jos ne olisi vaikka voittanut 6-7, olisi tilanne semmoinen, että Karri Kivelle pantaisi patsasta pystyyn Tampereen keskustaan. Mutta ei, kun tämä joukko on hävinnyt, päävalmentaja maksaa hintaa, pelilliset syyt. Ismo, ruvetaan piirtämään. Puhutaan ihan ammattilaisurheilusta, kun mennään aikuistasolle, missä on kysymys voittamisesta, niin perusasiat pitää olla kunnossa. Eli niin kuin oman alueen puolustuspelaaminen. Jos me lähdetään tästä, ennen kuin lähdetään liikkeeseen, mä sanon, että seuratkaa, jos me saadaan stoppi tuohon, niin seuratkaa Ilveksen kavereita. Puhutaan omista tehtävistä. Eli merkkaa oma mies. Lavat pitää kaikella viisikolla olla jäässä ja kiekolliseen mailapaine. Maalin ja miehen välissä aina. Ja saalistava positiivinen peliasento. Nyt lähdetään klipeistä. Tässä on kaikki ihan fine. Nyt mennään eteenpäin. Miehet löytyy sieltä. Lähdetään eteenpäin tuosta rullaamaan. Niin miehet on ihan jees. Merkattu, mutta edelleen mailat ylhäällä. Mä en ymmärrä minkä takia. Perusasia. Nyt hups, nyt tapahtuu jo ensimmäinen. Maalin taakse menevä pakki liukkuu, perse pystyssä, maila kahdessa kädessä, hups. Seuratkaa kultakypärä täysin vapaana. Nyt kultakypärä voittaa laiturin tuolta kaksinkamppailussa. Kääntyy, kattokaa miten maali edessä mies on vapaana. 5 miestä katsoo kiekollista ja hups, tulee tyhjä maali. Ja tässä ei ole mitään taktiikasta kysymys. Tässä ei ole minkäännäköistä muuta kuin henkilökohtaisesti puolesta. Suora hyökkäys, maalille ajava mies, keskikaistaa reunalta sisään. Kattokaa tuota vasenta pakkia. Pitäisi olla keskemmällä. Huppista keikkaa ja oikea pakkikin tuolla tulee kelkkaille alas ja 1-0 vastaan. Periaatteessa 2-0. Tästäkään ei ole mistään pelitapasta. Päätti tehdä kiekollisen virhearvioinnin. Mutta jos puhutaan tämmöisestä pelaajan omasta vastuusta kaukalossa, niin valmentaja sitten kuitenkin luo sen kulttuurisen työmoraalikulttuurin sen, että miten me pidetään huolta omista työpaikoista ja ollaan kustannuspaikalla hereillä. Totta kai, sekin luo sitä, mutta kun me puhutaan ihan perusasioista, nämä on yksi niin ihan kupolivirheitä. Nämä pitäisi olla ammattilaistasolla täysin kunnossa. Sä pidät huolta sun omasta työpaikastasi. Do your job, semmoinen on Bill Belichickillä tuolla noin. Tee oma tehtävä mahdollisimman. Nämä lähtee kelkkaan. Ei hyökkäämään, kun pitäisi puolustaa. Ja silloin, kun pitäisi puolustaa, niin ne hyökkää. Seuraava. Mennään eteenpäin. Ihan normi. Pakki. Tästä näin. Sentteri tarjoaa, laituri tarjoaa tonne. Tosta noin. Mutta aina silloin tällöin shit happens. Ei ihan meikö syötöt kohdalleen. Kun tästä tapahtuu, laituri vuotaa syötön. Hops! Noniin, sentteri ottaa ton paikan. Nyt kattokaa, missä nämä muut äijät on. Kattokaa, miten niiden toiminta pitäisi olla. Mutta missä ne on tuolla reunoilla ja kun tapahtuu virhe, huppista, ouch. Ja nythän Johan on, äijä on vapaana. Puhutaan taas henkilökohtaisesta osaamisesta, miten sä reagoit kiekon menetysten jälkeen. Ja seuraava näytä. No tässä on ihan taas ihan pelitavallinen juttu, 3 pelin alla. Toi hoitaa ommansa ihan kunnolla, lähdetään hyökkäämään. Okei, toi syöttö meni vähän laiskasti läpi, samoin vähän kelkkaillaan. Mutta tämmönen laukaus, näitä helppoja maaleja tuli aika paljon. Pum! Ja kiekko. Tuoltahan ei pitäisi kiekko mennä maaliin. Ja tässä lähdetään eteenpäin. Tästä tulee sitten oikein hauska klippi. Ihan peruspelaamista. Nyt katsotaan molempia pakkeja. Liukuu. Perse pystyssä. Tuommoinen etunoja-asento. Huiskii, meiskii, menee, kun pitäisi olla latavaa se iske. Katsokaa, mitä tapahtuu. Hoplaa. Maalin edessä 2 miestä vapaana, kun tultiin 3-3 tilanteessa. Katsokaa maaliedustamiestä. Katsokaa Rautiaista tuolla. Hoplaa. Niin. Saa olla Erkki, joka tosta ei lapioi muuten sisään. Ja nyt toi pakki, joka tuolla oli, niin se kattoo, vai kattooko vihaisesti veskari, et muuten saanut koppia kiinni.